Ja siis tervetuloa taas ja jatketaan meidän siis peliä. Ja sitten joten 1-0. Ja siis osa 1 tuli tänään. Ja siinä niin osa 1 on tullut jo tänään. Ja sitten katsotaan. Tänne tulee vielä yksi. En tiedä. Mitä paljon... Äiti, mitä paljon kello? Äiti, mitä paljon kello? Miten? Okay. Sitten tulee, nosti vielä Lukko tässä. Pussa tulee antaa pointto ja sitten ensimmäinen. Minä voin pelata. Täällä loppuun. Sitten jatketaan. Jatketaan siis taas peliä. Ja sitten siis 1-0 ja Ilomäki. Ja sitten tulee hieno hyökkäys tulee. Ja sitten sitten tulee Koivisto ja sitten tulee läpi ja sieltä 2-0 johtoon ja Lukko siirtyy. Ja siis Lukko siirtyy tässä pelissä 2-0 johtoon. Ja sitten siitä niin läpiajosta ja viedään Mokki aivan kahville. Ja sitten kukas muunkaan kuin Koivisto syöttää Niskanen ja Marttinen. Ja siis 2-0 ja Lukko on todennäköisesti taitaa voittanut tämän pelin. Ja sitten Kähkönen hienosti saa vielä tosta noin tuottoittaa siinä meinaa tulla se omari, mikä on lähellä jo. Tässä näin mitä ei ole se toivotaan missään, se sitten pelataan. Sitten tulee hienosti. Annetaan sitten kaverille. Sitten siitä niin Lukon jollekin. Ja sitten tulee längestä harhasyöttö, mutta se ei mene lukkolaispela. Sitten Koivisto. Ottaako tehoja tuosta? Ei. Tai sitten tulee S-hyökkäys. S pääsee tulemaan ja heittää nyt. Jarno Kärki. Tässä kainossa on mukana. Niin ja hienosti. Ja Jumpe siitä. Sillä lähdellä on tullut tuo omari. Mutta ei tule. Sori jos mä näin äsken kuullut, koska puhuin vähän vaimasti. Ja sitten katsotaan. Tulee taas Lukko hyökkäys ja Lukko vetää kautta tuon vedon. Ja tuleeko siitä paitsi jo? Kaapo Kähkönen. Siitä tuliko paitsio vai? Tuli paitsio. Ja sitten siitä niin potkaistaan ja paitsio meni. Ja sitten tulee taas sitten S-hyökkäys. S ottaa kiekon. Ei ollut S-hyökkäys. S ottaa kiekon. Sitten tulee Lukko jälleen rajusti päälle. 2-0 tilanteessa tänään. Jos 3-0 päästään, niin sitten aloitusvoitot jää nyt Lukolta vähäiseksi. Sitten tulee siellä niin hakee maalivat. Hui jumala ja sitten olisiko vielä voinut tuosta omari. Siitä olisi aika lähellä ollut. Tämä omaria olisi tullut. Mutta ei. Omaria ei tule. Sitten annetaan siihen niin keskelle. Ja Ai ja tulee. Sitten pakitetaan taas. Sitten ai päästään siihen niin sille aivan paikkaan. Mutta sitten tulee sitten siis Lukko hyökkäys tulee taas. Lukko tulee. Antaa sinne niitä syöttöä. Ja se jää. Kuka siinä on maalissa? En nyt katso, mutta silti se jää S-maalivahdille tuosta noin. Ja
Ja sitten tulee hienosti. Ja sitten tulee sieltä niin, tulee mainiosti Lukko ja sitten lähtee Ässien maalivahti pois. Sitten Ässät maalivahti pois. Eli pelataan 6 kenttäpelaajalla. Ja syntyykö tänään niitä maaleja? Sieltä niin vittu lähti, mutta tämä vittu menee utiin. Ja mitä? Vielä tää pitkä kiekko, vaikka ei mitään. Ja tosta noin, kun saataisiin Kähkösen tuo kiekko annettua. Kokeillaan Kaapo Kähköllä maalitilaisuutta tänään. Jos sellainen saatais Kaapo Kähköllä. Mennään ylös. Todella ylös. Sitten annetaan vahinkosyöttö tonne. Ja Kaapo Kähkönen käy hakemassa. Kähkönen ottaa sitten kiekon. Tulee Kaapo Kähkönen. Kaapo Kähkö pitää. Mutta tämä ei mene. Ja pitkä kiekko. Ei, siellä on 12,7. Tuolta noin peliä pelaamatta. Ja kummallakin hyökkäys 3. Todella huono. Todella huono. Nyt on pakko niitä maaleja saada. Voi eikö tänään paras joukkueemme Lukko tyhjiin. Tekeekö tänään? Tulee keskeltä vielä. Ja keskeltä! Sekunti 3 ja kuka se muuka sinne pistää kuin Laakso. Pistää tänään sinne maalisen kiekon. Ja tämä peli on tässä Lukolle. Ja Lukko voittaa tänään tämän pelin 3-0 ja Ässät jää siitä niin tappiolle. Ja siis tänään ykkös ja tähti 1 meni Kaapo Kähkönen, tähti 2 Sevänen ja sitten tähti 3 Koivisto. Ja sitten, ja siis se on oikein päivän illan jatkua kaikille. Se on moi moi! Se oli Anttila.